Mitä ovat työskentelytaidot? Työskentelytaidot ovat taitoja, jotka auttavat sinua suorittamaan työtehtävistäsi. Niitä ovat muun muassa kriittinen ajattelu, suunnitelmallisuus ja ajankäytön hallinta. Kuinka voit kehittää työskentelytaitojasi? Ota osaa tapahtuman järjestämiseen tai liity vaikka opiskelijakunnan tapahtumatiimiin. Ne ovat hyviä paikkoja treenata projektin hallintaa ja työskennellä yhdessä muiden kanssa. Samalla opit hyödyllisiä työskentelytaitoja ja saat arvokasta työkokemusta.